intohimoa elämään ja liikuntaan. Hyvinvointisi turvaa OP Lounaismaa. Mestarien matkassa Rintajoupin autoliike. Yksi elämä. Mä oon Saija Palin ja tervetuloa Eliksiiriin. Satu Tuomisto on lomamatkalla Salossa ja mä olen täällä Turussa. Mulla on mahtavia vieraita. Tervetuloa Kansallisbaletin tähtitanssija Tiina Myllymäki ja tadaa jalkapallokuningas Lassi Hurskainen. Kuningas! Kiitos! Ole hyvä. Tervetuloa kesällä kuntoon Varsinais-Suomessa. Balettitanssija Tiina Myllymäki johdattelee Saija Palinia ja Lassi Hurskaista Turussa puistonbaletin maailmaan. Ja nyrkkeilijä Amin Asikainen johdattelee puolestaan Satu Tuomiston Saloon tutustumaan sen kaupungin parhaisiin liikuntapaikkoihin. Aika lähellä oli! Ensin Turkuun balleriinan ja futarin puistoretkelle. Matkaoppaana on Saija Palin. Ollaan täällä Kupittaan puistossa. Tää on ihan Turun ytimessä. Ja tää on vanhin puisto, mitä täällä Turussa on. Itse asiassa 24 hehtaaria tarkalleen, jos ottaa kaikki jalkapallokentät mukaan. Joo, mä oon harvoin ollut puistossa, missä näkyy näin paljon monenlaista aktiviteettia. Mitä kaikkea täällä on? No siis, kaikkea varmaan voi tehdä, mitä keksii itse nurtsilla, eli tää on vapaassa käytössä. Mutta sen lisäksi täällä on kaikkia lasten niin kuin polkuautoratoja ja liikennekaupunkia. Ja sit täällä on rullaluistelumahdollisuuksia. Talvel voi käydä niin kuin jääradalla luistelemassa. Sitten on maauimala. Ja tietysti sisäliikuntapaikkojakin. Ja täällä on varmaan niin paljon kaikkea, että mä en edes tiedä. Ja sitten seikkailupuisto, eli tämmöinen ilmainen puisto, missä pääsee niin kuin myöskin perheet sitten viettää aikaa. Ja ankkoja ja hanhia. Hei, niitä. Siellä on tämmöinen 1900-luvulla jo ollut tämmöinen joutsenlampi. Aasisilta. Ajattelit samaa, mitä ajattelin minä. Ajattelin aivan samaa. Hei, miten jos me pidettäisiin pikku breikki ja mentäis vähän testailemaan muutama muuvi joutsenlammessa? Hei, se nyt breikiltä kuulosta, mut mennään. Sopii. Joo, kyllä. All right. Joku nurmialue. Tiina Myllymäki on Kansallisbaletin tähtitanssija ja kehonhallinnan ja kimmoisuuden todellinen huippuammattilainen. Tiina pyrkii kesällä viemään kaiken treenin ulos, jos sää sen sallii. Suomi on kuitenkin niin kaunis ulkoilumaa, etenkin kesällä, niin sinne vaan kaikki ulos. Tänään Turussa, Suomen joutsenen kotikaupungissa, vanha ja legendaarinen purjelaiva ja paikallisen lintupuiston asukit saavat todistaa satumaista ihmettä. Sitä, kuinka kahdesta eliksiirin ankanpoikasesta leivotaan joutsenia. Kokeillaan aluksi vähän semmosia joutsenkäsiä, mitkä toistuu koko ajan tämän joutsenlampibaletin aikana. On periaatteessa se, että tanssija koittaa omien käsiensä liikkeellä matkia niitä joutsenen siipiä. Tanssija yrittää kuvastaa sitä joutsenen lentoa, sen joutsenen siiven liikkeitä. Kaikkia käden niveliä, olkapäitä, kyynärpäitä, ranteita ja kaikkia sormen niveliä käyttää, niin siitä tulee semmoinen kaunis siipimäinen aaltomainen liike. Onko tämmönen? On. Hei, nyt on paha. Ollut rasvanen kesä. No mut siitä tulee mehukas joutsenpaisti sitten. No niin. Niin ne kulkee koko ajan sen joutsenlampibaletin läpi. Mistä se lähtee se liikerata niihin hienoihin? No hei, otetaan vähän tilaa, niin mä demonstroin ja vähän annan teille pari vinkkiä. Okay. Oh yeah. Tää on ihan mun ja Lassi on. Aletaan nostaa periaatteessa niin kuin kyynärpäitä ensin. Pidetään lavat leveällä, olkapäät alhaalla ja sitten kohotetaan kädet kohti taivasta. Ja sitten lähdetään taas painamaan vähän lapoja alas ja annetaan olkapäiden ja kyynärpäiden laskeutua alas. Ja sitten ihan lopuksi vasta sormet. Ja sormet pitää ajatella, että ne on ne joutsenen ne höyhenet, ne kaikista hienoimmat höyhenet siellä siivissä. Eli kyynärpäistä ylös, mutta koitetaan pitää olkapäät alhaalla ja lavat leveällä. Ja sitten taas lavoista alas, pehmeät kyynärpäät, pehmeät ranteet. Ja sitten kaula pitkänään tosi ylvästi. Baletti ei ole pelkästään semmoinen harrastus, mikä pitää ehdottomasti aloittaa nuorena, vaan että sen voi aloittaa oikeastaan minkä ikäisenä tahansa. Sitten niitä voi lähteä varjoimaan, joutsenet tekee myös kaikennäköisiä taivutuksia.
pitääkö muistaa hengittää? Pitää muistaa hengittää. Se myös auttaa. Tämä on tosi hyvä rintakehä avaava. Nyt kun monet ihmiset on jatkuvasti istuu työpäätteillä ja ne on niin kuin naputtelee siellä nap. Niin sit kun kerran tekee jonkun ihanan semmosen joutsen taivutuksen, niin toi muistetaan. Tossa on niinku aukee ihanasti. Eka kuului se eka raksahus, sit mulla tuli se toinen iso raksahus. Sit kun kuului se kolmas raksahus, niin silloin tietää, että sit on valmis. Tekee töitä lisää, kyllä. Mut se vaatii sit, pari liikettä. Jo, sit kun ei pysty enää hengittää. Eli näin. Sillä aikaa, kun joutsenet kuoriutuvat Turussa, on Satu Tuomisto matkalla saman maakunnan toiseen kovaan urheilukaupunkiin nyrkkeilyn mestarin Amin Asikaisen kanssa. Tutustuminen Saloon alkaa meren rannikolla sijaitsevalta retkeilyalueelta. Kaksikko on saanut kutsun elämänsä ensimmäiselle luontokorisretkelle. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hei. Moi, kiva nähdä. Moikka. Kiitos, moi. Samoin. Kiva nähdä. Satua ja Aminia vastassa on Salon suosituimman ja viime vuosien menestyneimmän urheilulajin edustus. Joonas Kiisalo on koripallojoukkue Vilpas Vikingsien päävalmentaja. Joonas kutsui Satun ja Aminin Teijon retkeilualueelle, mistä löytyvät Salon kauneimmat luontomaisemat. Tälläkään retkellä korista ei kokonaan unohdeta. Pallo kulkee matkassa mukana. No niin, eikö lähdetä liikkeelle? Eikö mennä. Juoskaa! Teijon retkeilualue on kuvan kaunis yhdistelmä meri- ja metsäluontoa. Alueella voi vuokrata soutuvenen tai kanootin, kalastaa, telttailla, ulkoilla ja nauttia luonnosta. Lisäksi siellä voi näköjään heittää myös tarkkuutta Salon malliin. Täällä on näitä makeita kallioita, niin otetaan täällä tällainen pelastushengas haaste. Eli heitetään tää tonne ja sitten palloa koitetaan. Ja Amin perään, niinkö? Joo, Amin, niin mulla on mietin. Mulla ei kellu kellä. Ei noin kauas! En mä osu tuonne ikinä. Pitää vähän olla haastetta kuitenkin. Eli tää on niinku 3 pisteen heitto. Tää on melkein jo puolen kentän heitto. Okei, okay. helpottuu. Selvä. Kuka aloittaa? Amin. No niin, saat aloittaa. Saat valita paikka. Ettei kukaan tipu. Saatan kyllä. Satu varsinkin, me kauas sen. Ei. Aika lähellä oli. Huhhuh. Voin käyttää tällaista tekniikkaa nyt. Ainakin ekaa heittoa. Mä menen tähän istumaan. Ja... Oi. Aika hyvä oli. Pieniä paineita. Oi. Aika lähellä oli. Oli lähellä. Lähellä on ollut, mutta ei se riitä. Se on sun vuoro. Katellaan. Niin, uusi kierros. Ei. Oi. Mä vaihan nyt tekniikkaa. Noniin. Tähän heittoon. Oi. Se oli hyvä. Yes. Oho. Se on oli hieno. Yes. Salolainen korisretki Teijon retkeilyalueella päättyy Satun ja Aminin osalta merihenkiseen kesäruokailuun. Matildan Marina on Teijon retkeilyalueen naapurissa sijaitseva pienvenesatama, missä nykyisin on myös hieno uusi rantaravintola. Voi vitsi, kun pääsis aina treenin jälkeen niin kuin palautumaan tämmöiseen paikkaan. Niin, mä katson tämmöistä paikasta aikaisemmin tiennyt, että Salossa on näin kaunista maisemaa tarjolla ja tosi niin kuin luonnonläheinen paikka ja meri ja ranta ja tuonne mukava satama ja ennen kaikkea tämmöinen paikka vielä tässä sataman kupeessa, että pääsee ihastelemaan tuonne merelle. Me ollaan Matilde Daalissa ja Matilde Daal kuuluu nykyään Saloon, eli ollaan Salon kaupunkia. Ja tää on tällainen vanha 1860-luvun ruukkikylä, mikä on nyt tullut tällaiseksi matkailukeskukseksi. Tämä näyttää hyvältä, kun tämä on just treenin jälkeen sopiva raikas ja kevyt. Ja on vähän salaattia, vesimeloni, uusia perunoita, aivan mahtavaa. Ja hyvä kala, kevyt, sopiva tähän paikkaan. Lähiruokaa tosiaan käytetään. Ne perunat tulee tuolta vastarannalta. Ja kalat tulee, käytetään paikallisia
kalaliikkeitä ja on jopa yksi kalastaja, jolla on oikeudet myydä suoraan. Käydäänkö kimppuun? Joo, vaan samaa mieltä. Kesäruoka ei ole kavalin kesäkilojen kerryttäjä. Monella kiloja tuovat kesällä ruokaakin enemmän juomat, varsinkin alkoholipitoiset sellaiset. On kaikkia mahtavia kesäjuomia, muitakin kuin pelkästään niitä oluita, mitä ollaan ehkä aika usein totuttu juomaan, niin katsi kokeilla. Mä haluan esitellä teille tämmöisen terveysjuoman. Tämä nimi on kombucha. Se on hapattamalla valmistettua teejuomaa, eli siihen tulee hiilihappoja luonnollisesti. Ja siinä on raaka-aineena semmoinen kombucha-sieni. Saattaa kuulostaa aika hullulta, mutta maku on todella hyvä. Vähän niin kuin simaa. Mä valmistan tänään juomaa tällaisesta vadelmanmakuisesta. Eli mulla on täällä paserattua vadelmaa. Mä kaadan sen tänne lasiin. Vadelma pyre on siellä lasissa. Sitten kaadetaan sinne päälle tätä kombucha-juomaa. Sitten mä lisään tänne vielä jääpaloja. Tässä raikas kesäjuoma kombucha-juomasta ja vadelmista. Tulossa vielä tässä ohjelmassa. Personal trainerit vievät Satun tiukkaan kesäharjoitukseen Salossa. Hyvä. Ja kerran vedät. Ja sit vaihto. Hyvä. Ja baletin puistokurssilla opitaan seuraavaksi niin sanottu kalanosto. Ota kunnolla vyötärön ympäri kiinni. Täältä. Ihan kuulkaas täältä. Joo, mä olin. Joo. Ja sit sun täytyy mennä aika paljon lähemmäs Saijaa vielä nostamaan. Oi, oi, oi. Mestarit treenaavat tänään kesällä kuntoon Varsinais-Suomessa. Aika lähellä oli! Satu Tuomisto ja Amin Asikainen sporttaavat Salossa koripallojoukkueen Vilpas Vikingsien kutsumana. Se oli hyvä! Yes. Oho! Kyynärpäistä ylös, mutta koitetaan pitää olkapäät alhaalla ja lavat leveillä. Ja sitten taas lavoista alas pehmeät kyynärpäät, pehmeät ranteet. Kupittaalla baletinmestari Tiina Myllymäki on pistänyt pystyyn puistokurssin oppilaina Saija Palin ja Lassi Hurskainen. Se oli tosi hienon näköistä. Hyvin luovia ja moderneja joutsenia. Hei, mutta musta olisi ihana vielä näyttää teille yksi nosto joutsenlammesta. Silleen, että tietysti Lassi sä nostat ja Saija sä oot nostettavana. Miten se sun haba? Oliko se oli hyvä? Joo. Siellä on alla jotain. Mitä pitää tehdä? Mies tarttuu vaan naista vyötäisistä. Naisen pitäisi vähän nostaa tätä toista takajalkaa ja mies ottaa toisella kädellä täältä jalan alta kiinni. Mies partneroi naista ja nostaa tämän sulavasti ja kevyesti ilmaan. Kumpi jalka näin? Toinen jalka, Saija. No niin. Ja mä laitan tämän tänne. Täältä näin. Just. Ja sit sun täytyy mennä aika paljon lähemmäs Saijaa vielä nostamaan. Oi, oi, oi. Jaksatko nyt? Tää näyttää. Ota kunnolla vyötärön ympäri kiinni. Täältä. Ihan kuulkaas täältä. Joo, mä olin joo. Joo. Ja sit Saija, kun sä nostat sen tukialan, niin muista pysyä sen miehen puolella vähän koko ajan. Just pysyt noin. Aina mun puolella, kaunis, joo. Kaunis taivutus sen miehen puoleen, niin sit sä oot hänelle kevyempi. Onks ai valmis? Näin. Lähetäks pyöris sit? Noni. N-yhteen. Wow, koukista enemmän alajalkaa, Saija. Just, hienoa. Mulla on silmät kiinni koko ajan, mä nautin tästä. Mahtavaa. Ja muista joutsen käden. Lähes täydellinen. Joutsen sorbet nousi vielä sieltä. Te olitte ihan loistavia. Ihan mieletöntä heittäytymistä ja yritystä. Ihan mieletöntä. Kiitos. Sä olit mahtava. Sä olit vielä parempi. Sä jaksoit nostaa mut. Kyllä oli
Hieno nosto. Kertakaikkisen hieno. Ensikertalaisilta niin ihan täydet kympit. Nyt Lassilta puuttuu enää ne trikoot. Jätetään ne ensi kertaa. Okei. Varsinaissuomalaiset mestariseikkailut vievät meidät jälleen takaisin Saloon. Amin Asikaisen matkatoimisto kärsi satun, Vilpas Vikingsien kotikaupunkiin ja metsäretkellekin pakattiin koripallo mukaan. Korisretkestä innostuneena Amin suuntaa nyt Vikingsien kotihallille jatkamaan siitä, mihin metsässä jäätiin. Vanha kaveri kutsui tänne Salohalliin Vilpaa kotistadionille. Katsotaan, mitä se on keksinyt mun pään menoksi. Terve, mitä ei? No kiitos, oikein hyvä. Hyvä tähän se näyttää, vaikka sulla taitaa olla pikku loukkaantuminen alla. Mitäs meillä on tänään ohjelmassa? No kato, mä tässä mietin, että loukkaantumisen jälkeen aina haastava tulla takaisin. Niin mulle se on pieni itseluottamusboosti, jos mut pääsin vähän niin kuin kurmuttaa äijää tässä koriksessa. Se olisi mulle tosi tärkeää. No kuulostaa kivalta, mutta en mä kyllä ihan mikä tuonne heittosäkki meinaa olla. Kyllä mä paan niinku tiukasti kampoihin. Okei, katsotaan miten käy. Nyt siikataan. Kato! Aha, jatketaan eteenpäin. Eli seuraavaksi luvassa, mikä meilläkin, jonka Mikko Koivisto aina hävii ja meikäläinen voittaa ennen pelejä, puolenkentän heitto. Tulee niin paljon heitettyä noita normaali heittoja, että joskus se on ihan kiva heittää vähän jotain hassumpaa. Näin! Tasottava. Tasottava. Et eihän tällaista voi käsikirjoittaa, mitä helvettä. Hei, se jatkuu, aina tää. Ootsä vaan, meillä olisi yhdelle takamiehelle tilaa tuolla joukkueessa. Ootsä miettinyt yhtään? Mä oon heittävä takamies. Okei. Okay. Ei löydy ponnistusta. Noniin, sit jatketaan. Mä en tiedä mitä mä teen, jos mille hävii. Koska tossahan tuli jo finaaleista turpaan, niin en mä tätä ei voi enää häviä. Mä löysin tuolta tämmösen erikoisvahvistuksen meille. Okay. Jukka, joka on meidän taustoilla. Kiva olla mukana. Jukka on nyt mun varamiehenä tässä näin sua vastaan. Heitä sä eka ja katsotaan sen jälkeen, miten Jukka käy. Siis mennät tonne vaan. Kyllä sinne niin ihan rohkeasti. Kekselet tuota rinkulla. Mä sanoisin, että kyllä 365 päivää vuodessa. Mä tiedän, että sä sosun noihin renkaisiin. Katsotaan, miten käy. Ai, hyvä, kun ei lähelekään. Ei huono. No niin, sitten Jukka. Totta! Aivan mahtavaa. Ihan uskomaton suoritus. Vetäis katsomosta sieltä suunnilleen, missä yleensä kattoo pelejä, niin paino ykkösen sisään. Vapari näytti sen verran helpolta sulla, että tehdään vähän vaikeammaksi ja korjon tuon, niin lähdetään heittää takaperi. Eli silmät kiinni ja sinne päin. No juurikin näin, ainoa että tällä kertaa saa pitää silmät auki. Ei ihan. Mä vedän old school. Sä voit vetää old schoolia, kun sä oot old school. What's up? Mitäs se peli? Tuliko tässä tukkaa? Mä luulin, että nämä on käsikirjoitettu nämä jutut, mutta näitä ei ilmeisesti pysty käsikirjoittamaan. Mä käyn tämän loto kyllä. Kyllä tämä vähän järskyttää. Noniin, ruvetaanko heittelemaan? Pistetään tosta kato ekal heti. Ei aivan. Se oli siitä! Joo, se siitä itseluottamusboostista. Näin tällä kertaa. Otetaan tää korkeaksi. Kai tää pitää ottaa tietysti niinku nyrkkeily sit tälleen näin, että näin. Me ei auta muuta kuin mennä takas halliin ja treenaamaan. No niin, saavutaan siis Salon kuuluisalle Iltatorille. Niin, tervetuloa. Mä oon itse asiassa kuullut, kun mä muutamalle tutulle sanoin, että tänne ollaan tulossa, niin kaikki sanoi, että tää on ehdottomasti Suomen paras tori. No sä oot ihan oikeassa siinä, että me ollaan virallisesti Suomen paras tori. Valinta tapahtui viime kesänä, kohdistui meihin ja tän tekee erityisesti nämä
meidän myyjät. Ja torikahviot on se, joka nyt sitten tänä päivänä vetää. Meillä on 3 torikahviota tää toimii ja jokainen tekee omat herkkunsa ja ne tekee tästä ikään kuin semmoisen olohuoneen. Vau, nyt se löytyy. Nyt se löytyy. Sopii muuten hyvin tää. Ei muuta kuin rivitansseihin. Ensimmäinen päivä Salossa päättyy yöpymiseen idyllisessä Lehmirannassa. Ollaan Lehmijärven rannalla ja ollaan tuossa Salosta noin 12 kilometriä etelään, eli Tammisaaren suuntaan. Ja tuossa heti meidän eteläpuolella on sitten Teijon kansallispuisto. Tänne Lehmirantaan voi tulla nauttimaan tästä ympäristöstä ja luonnosta ilman, että lähtee suoraan luontoon tai liikkumaan. Että tässä ihan omasta huoneesta voi nauttia siitä luonnon annista, mitä täällä on tarjota. Oli aika vauhdikas päivä. Joo, tiukka treenipäivä takana. Nyt vähän laskemaan lampaa ja lunta palloa. Vähän lepoa, niin jaksaa. Niinpä. Mm. Hyvää yötä. Öitä. Vitsikö upeat maisemat. Mä jään vielä nauttimaan tästä ihanasta rauhallisuudesta. Tulossa vielä tässä ohjelmassa. Siis koko mun jalat kihelmöi. Kesällä kuntoon Varsinais-Suomessa jatkuu Turussa ja Salossa. Tiina ja Lassi, me ollaan nyt Samppalinnan maa-uimalassa, joka on just muuten uusittu. Ja me turkulaiset kutsutaan sitä Samppikseksi. Jes, Samppis. Pääsee polskimaan. Joo, päästä polskimaan. Mä ajatellut, että sun kaverit tulis vähän tonne korkeammalle ja sä pääsit aloittelemaan ainakin tosta matalasta päästä. Mulla on teillä pikkuinen tällainen tehtävä täällä. Eliksiir on kesäkiertueella Varsinais-Suomessa. Kansallisbaletin tähtitanssija Tiina Myllymäki on tämän jakson mestarivieras. Tiina on tottunut tanssimaan lavalla. Tänään hän saa kokea jotain aivan uutta. Tanssimista vedessä näiden seireenien kanssa. Apua. Tiina, mun pitää mennä voit? Nyt auttaa. Vähän samoja asioita, mutta nyt vaan vedessä, kun sä teet yleensä sit balletissa. Joo, niin mutta kun vesi ei ole välttämättä mun se henkilökohtaisin elementtini. Helpolla ei pääse Lassikaan. Samaan aikaan toisessa päässä allasta on juuri alkamassa hänen rastinsa. No niin, Jouni. Ei paineita! Kasin puoli. Mitä toi niinku vaatii toi laji? Se vaatii älyttömästi keskivartalohallintaa, avaruudellista hahmotuskykyä ja ihan kunnon fysiikkaa. No katsojat ja mä tullaan nauttimaan teidän keskivartalo. Yes. Aloitetaan taito uinnista. Hei moikka! Mä huomasin noin nilkkojen ojennukset. Mua varmaan odotetaan tähän päähän. Joo, odotetaan tähän päähän. Mä näin ensimmäisenä tytöt siellä vedessä tekemässä sitä koreografiaa. Ja mä olet, mitä? Pitääks mun mennä tonne mukaan? Pistetään latki päähän ja menoksi. Okei. Mä en oo koskaan aikaisemmin kokeillut taitouintia. Se, että pitää olla hengittämättä pää ylösalaisin vedessä ja huitoa jaloilla eri suuntiin, oli hyvin, hyvin haastavaa. Hei, Tiina on päässyt tuonne veteen. Katsotaan vähän, että voitte kommentoida, että miten siellä sujuu tällä hetkellä. Tosi hyvin, tai tytöt nyt vaan selittää silleen ne pikkuasiat siitä koreografiasta.
Kato mitkä oli ojennukset. Joo, tosi hyvä ojennus. Tiina kysyi äsken tuolla, että miten nämä pysyy pinnalla. Niin Skullataan. Eli kädet tekee siis. Joo. Ja sillä haetaan tasapainoa ja pidetään itse pinnalla. Okei. Okay. Skullaat sä hyvin? Joo. Se on skullausta, jos et tiennyt. Samaan aikaan altaan syvässä päässä Lassi yrittää ottaa mallia uimahyppääjistä. No eli kun Jouni tekee eteenpäin 2,5 volttia taittaen, niin hän ottaa tuollaisen 4 askeleen vauhdin. Sitten sinne tulee yhdeltä jalalta esiponnistus ja siitä lähtee varsinainen ponnistus ja loppu on historia. No niin, näytähän Jouni meille, miten tämä homma menee. Mä näytän sitten oman version sen jälkeen. Mä pelkäsin, että pää osuu, tiedätkö, tuohon, mutta ei se osu. Ei se osu. No, saanko mä näyttää sitä oman versioon? Näytä oman versioon. Noniin, paitaan pois vaan ja ei kun menoksi. Vedät sä sama hypy? Mä yritän samaa. Kohta nähdään Lassin versio samasta hypystä Turun ulkouimalassa Samppalinnassa. Naapurikaupunki Salossa Satu Tuomisto suuntaa sisätiloihin. Edessä on personal trainerien kielellä niin sanottu toiminnallinen treeni. Toiminnallinen treeni sopii kaikille. Siinä treenataan koko kroppaa ja voidaan tehdä joko painottaa alakroppaa, yläkroppaa tai sitten tosiaan koko kroppaan. Ensimmäisenä meillä on täällä askelkyykkykävely fitnesspäkin kanssa. Mm-hmm. Toisena liikkeenä meillä on köysien ravistelu, eli tosi hyvä yläselän hartiaseudun liike. Kolmantena liikkeenä meillä on punnerrusliike. Neljäntenä soutuliike, eli selkälihas. Jalat tulee pitkälle eteen, keskivartalo tiukkana ja lähdet vetämään itseäsi ylöspäin. Seuraavana liikkeenä askellus boksille. Mitkä tunnelmat? Hyvät, kopasipa treenaa. Sitten lähdetään. Nyt! Up. Puoliväli. Up. Pam. Se oli se tahti. Tu. Liikaa, kerran vaan. Hyvä. Ja se on siinä, vaihda. Kaksi lisää. Hyvä. Ja kerran vedät. Ja sit vaihto. Hyvä. 3, 2. Ja 1, se on siinä. Loistavaa. Hyvä. Toho. Sitten vähän lepoa. Hei, kiitos vielä ihan huikeasta treenistä. Siis tosi nopea ja ihan älyttömän tehokas. Niin, mieti, 15 minuuttia. Ei ole paljon vuorokaudesta. Ei kannata pitää tekosyynä sitä, ettei tykkää treenaamisesta. Ihan sä katsot mua niin syvälle silmiin. Mä just mietin, että mäkin aina mietin, että nyt mulla on niin vähän aikaa, että mä en jaksa lähteä salille. Sitten mä menen sen sohvan nurkkaan, vaikka mä voisinkin mennä ulos. Koska periaatteessa kaikki nämä liikkeet, niin mä voin tehdä ihan missä vaan. Kyllä, mökillä tai pihalla tai missä itse tykkää. Kyllä. Oli kyllä aika kova treeni. Tämän tyylisiin mä kyllä periaatteessa treenaankin itse, mutta täytyy myöntää, että viime kerrasta aika paljon aikaa. Ehkä vuosia. Ennen kuin kukaan pyörtyy, niin tankataan hiilarit ja proteiinit kohdilleen hyvinvointivalmentaja Linda Kovasen kasvisgrillissä. Tänään meillä on makumaailmassa Japania. Valmistetaan kesäkurpitsa, tofuvartaita ja sitten nuudeli, varhaiskaalisalaattia. Eli ihan tämmöisellä kuorimaveitsellä tai vaikka juustohöylällä, niin otat viipaleita täältä kesäkurpitsasta. Tämmöisiä ohuita viipaleita. Laitat tänne vartaaseen ja lähdet asettelemaan ne tälleen kauniisti. Siellä on nyt tofua tommosina aika reiluina kuutioina. Eli sitten marinoidaan tämmöisellä paksulla teriyaki-kastikkeella.
Eli teriyaki-kastike on tämmönen japanilainen makea kastike. Tosiaan tofuha on kypsää, eli sun ei tarvii sitä enää kypsentää. Riittää, että se lämpenee ja se saa hyvää väriä ja makua. Ja zucchini eli kesäkurpitsa kypsyy myös todella nopeasti. Eli on varovainen tämän kanssa, että polta sitä ruokaa siellä grillissä. Sitten meillä onkin täällä kesäkurpitsa teriyaki tofu vartaat valmiita, niin nostetaan ne tänne lautaselle. Tässä nyt sitten japanilainen menu sinne ehkä mökkikeittiöön, eli tosi paljon hyviä ravintoaineita ja kevyttä, ravitsevaa, tosi hyvän makusta ruokaa, zucchini, tofu vartaita teriyaki kastikkeella. Katkon jälkeen tulossa vesiurheilun miehekästä uljautta sekä paljon muuta kiinnostavaa. Kohta nähdään, mitä tarkoittaa, kun ihminen on lahjakas urheilija ja hallitsee kehonsa täydellisesti. Kansallisbaletin tähtitanssija Tiina Myllymäki laitettiin Turussa taitouintiharjoituksiin. Mä en ole koskaan aikaisemmin kokeillut taitouintia. Sinne mä sitten pulahdin ja se oli lievästi sanoen haastava kokemus. Ja nyt nähdään 2 tunnin treenin lopputulos. Tiina on ryhmässä lähinnä kameraa. Mulla itse asiassa heräsi vähän semmoinen kiinnostus tätä lajia kohtaan. Se oli yllättävän rankkaa, joten mä suosittelin sitä sellaisille, jotka etenkin tykkää uimisesta ja tanssimisesta. Saa nähdä, odottaako altaan toisessa päässä samanlainen menestystarina. Futissankari Lassi Hurskainen on noussut uimahyppäjien houkuttamana elämänsä ensimmäistä kertaa 10 metriin hyppytornissa. Tilannetta ei yhtään helpota Lassin korkean paikan kammo. Joo. Nyt kyllä tää niinku, mä en käänny tonne, koska tää pelottaa oikeesti. Pelottaako se kuinka paljon? No siis kyllä mua aika paljon pelottaa. Siis kun, miten tää vaikuttaa tää korkeuden katsominen täältä ylhäältä? Kun ei se alhaalta näyttänyt läheskään niin pahalta. Näin se on. Näin se on. Se on paha juttu. Mutta Attille ammattilainen sanoo, että on paha tää on oikeesti paha. Niin. No siis mullakin on korkean paikan kammo. On. Miten voi olla uimahyppäjällä? No ei, niin sano se. Nyt me ette tekee, mä jään kattoon. No niin, jos sä Otto näytät taas ensin. Se näytti aika huikealta. Joo. Joo. Näytti huikealta. Uskallatko avaa silmät? Siis koko mun jalat kihelmöi. Yes. Siis mulla on ensinnäkin aivan karsee korkea paikakammo ja mä en oo koskaan edes käynyt täällä kympissä. Ei meillä Joensuussa ollut mitään kymppiä. Päätit sit tulla Turkuun hyppää kympiin. No Otto, sanoit uskallatko, niin eihän mä nyt voi tästä kieltäytyä. Voit säkin tehdä sama. En. No, mä en oo yllytyshullu. No. Aina voi sanoa ei. No eihän voi. No niin. Teit sen. Se oli. Siis jos mä olisin mennyt siihen reunalle, venaa,
ja sitten, niin mä en olisi ikinä hypännyt. Etkö? Kun mä en nähnyt sitä pohjaa, niin sit kun sä, just kun sä hyppäät, niin sä älyt silleen, että... Adrenaliini. On aika... Auttaako se tuolla? Joo. Tässä oli enemmänkin pelkoa, että okay. Tuntuu, että ei ole hirveästi adrenaliini. Mutta nyt on taas yksi hurja juttu elämässä tehty. Eikä siinä vielä kaikki tältä reissulta. Varsinais-Suomen action-matkailijat Lassi ja Satu kohtaavat päivän lopuksi toisensa Salossa. Paikka on Teijo Action Park. Vieressään Satu tuolusta. Satu, tiedätkö mitä tähän tapahtuu? Kun mä katson tuolle taakse, niin mä näen pientä osviittaa siitä, mitä tässä on tulossa. Täällä on jonkunlaisia ajopelejä ja niillä pitäisi todennäköisesti kiivetä tuonne mäen päälle ja tulla sieltä alas. Sulla on nyt haalarit, sulla on lasit kohta päässä. Ja sä oot voittanut aika paljon elämässä, kaikki tiedetään se. Mutta nyt sä et tuu. Mutta et, ja et tuu tänäänkään voittava. Siitä ei ole apua. Satu Tuomisto on eräs Eliksiirin kaikkien aikojen kilpailuhenkisimmistä naisista. Eikä Lassi Hurskainen jää miesten sarjassa hänkään kauas kärjestä, kun kilpailuhenkiä mitataan. Tämän Eliksiir-kaksikon oli ennen pitkää otettava mittaa toisistaan. Teijolta löytyi siihen ratkaisu. Hei, me ajetaan nyt rinne autoilla tuolta alas ja me saadaan tuhannen, miljoonan, sadan tuhannen sekunnin sadasosan tarkkuudella tulos, että kumpi voittaa tämän, voittaja saa päättää, kasteleeko champagnella itsensä vai toisen. Tai molemmat. Tuohonkin. No niin, kumpi menee ensin? Naiset ensin. Kiitos. No rinneautoilu on tämmöinen ekologinen autourheilumuoto, jossa aika otetaan tuhannesosan sekunnin tarkkuudella. Siinä pitää osata sopivissa paikoissa käyttää jarrua, ohjauspyörää ja sitten katsotaan mikä tulos on. Sieltä se tulee. Aika vauhdikkaalta näyttää. Tuolta se tulee nyt. Kato, kato! Jarrua! Käytä jarrua! Aika lujaa tuo. Nopea. Ja aika. 54! 54 sekuntia. Eikö se ole aika kova aika? Oikeesti. Rauha. 54 sekuntia. Joo. Se on aika hyvin. Mutta se oli aivan mielettömän hyvä tulos sadulta. Tiedätkö mitä? Saatat mut leppari. 54 sulla oli? Se voitti. Mä säästelin. Todellista. Ja ylivoimainen voittaja 0,5 sekunnin edolla. Lassi! Hirveet taputukset. Kukaan ei taputa. Voi kiitos. Näin, onnea. Kiitoksia. Mä tuun kuuleen tästä lopun elämäni. Mä haan sulle hopean mitalin. Laitapa silmät kiinni ja jää siihen. Ihan joo, ova hetki siinä. Sulle löytyy kyllä tuo palkinto. Mä haan sen, ota hetki. Satu jää nuolemaan haavojaan ja kuivattelemaan vaatteitaan hotellihuoneeseen. Voiton riemuinen Lassi juhlistaa illallisella menestystään Salon parhaalla paikalla.
Orikan sokosote Rikola sijaitsee Salon keskustassa, joen varrella. Minä kerran Salossa käynä voin kertoa, että nämä on ripaksia, paikallisia tapaksia. Okay. Salon herkku. Me halutaan palvella asiakasta tunteella. Me halutaan tehdä oikeasti meidän asiakkaat viihtyä täällä meidän kanssa. Täältä sitten ensimmäisenä kolatun kanaa. Siellä oli nyt kolatun vuohenjuusto välissä. Ja tässä oli sitten paistettua siikaa ja palsternakkapyrettä. Onpa kaunis annos. Ja täältä sitten pippuripihviä. Kiitos. Oi vaude, minkä kiitos näköinen. Salo on rauhallinen pieni kaupunki, missä on hyvä asua ja yritetään puhaltaa yhteen hiileen. Ja tässä on ympärillä paljon erilaista kulttuuritarjontaa myöskin tämän niin kuin luonnon ja liikunnan lisäksi. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen löytämätön helmi vielä. Kyllä tämä on hyvä paikka olla ja elää. Me jäädään tänne nautiskelemaan näistä herkullisista ruuista, lähiruokaa parhaimmillaan. Ja sun kanssa me nähdään ensi kerralla Varsinais-Suomessa ja taas olisi kesäkuntoa sitten tavoitteessa. Moikka! Intohimoa elämään ja liikuntaan. Hyvinvointisi turvaa OP Lounaismaa. Mestarien matkassa Rintajoupin autoliike.